Te olette varmaan kaikki kattonut paljon Steven Seagalin leffoja, ja ainahan Steven on joku vitun kokki tai joku vastaava. Tällä kertaa Steven on professori. Mutta sen mä sanon, että älkää kattoko tätä Out for a Killia, koska tää on paska leffa. Kattokaa ennemmin Stevenilta Out for Justice. Mutta mikäli kommentoitte tätä elokuvaa tähän alle viikon sisällä julkaisusta, niin voitte voittaa nimenomaan tämän hyvin paskan Stevenin elokuvan. Kannattaa siis kommentoida.